Miten hyvinvointi näkyy sun arjessa? Käyn salilla ja nukun ja syön. Hyvinvointi näkyy mun arjessa sillä tavalla, että mulla on paljon vapaa-aikaa. Ja vapaa-aika on todella tärkeää, että sä pystyt rentoutumaan. Niin mä rentoudun paljon. Miten hyvinvointi sun mielestä näkyy tässä tapahtumassa? Täällä on paljon kaikkia liikunnallisia aktiviteetteja. Täällä on hyväntuulisia ihmisiä ja tietty hyvä ruoka mun mielestä. On ruokaa ja juomaa ja... Aivan mahtavaa! Siis kiitoksia. Mahtavaa. Tästä.